Yhdessä eteenpäin arvo tarkoittaa mulle semmoista yhteisöllisyyttä ja yhteenkuuluvuuden tunnetta, että me ollaan täällä yhdessä tekemässä asioita. Niin, yhdessä tehdään asioita yhteisen päämäärän hyväksi. Ylipäätään siinä on sellainen niin kuin henki, että täällä toivotaan menestystä toisillemme. Yhdessä eteenpäin merkkaa mulle sitä, että luodaan sellainen ilmapiiri, missä niin voidaan töissä ja vapaa-ajallakin nauttia hyvin toistemme seurasta ja sitä kautta luoda tavallaan semmoinen ympäristö, missä töitäkin pystytään tekemään hyvin yhdessä. Täällä on niin kuin luotu semmoiset toimintamallit ja semmoinen toimintakulttuuri, jossa aina saa apua toisilta. Ilmapiiri täällä on niin kuin avoin sellaiselle keskustelulle ja yhdessä asioiden ratkomiselle ja pohtimiselle. Se näkyy tosi paljon siinä hyvässä tiimihengessä, että kun on helppo työskennellä kollegoiden kanssa, niin voi tulla enemmän ideointeja, kehitysideoita, niin silloin niitä on helppo jakaa, kun on semmoinen luotettava työilmapiiri ja hyvä ryhmähenki. Mä ehkä näen sen vielä paremmin siinä, että kun me ollaan lähdetty tekemään jotain muutosta tai jotain uutta asiaa, uutta strategiaa, niin me halutaan osallistaa meidän asiantuntijoita laajasti ja kerää sitä osaamista eri puolilta niin, että niistä päätöksistä tulee tavallaan sitten hyvin suunniteltua ja tavallaan kaikki huomioon ottavia. Mulla on semmoinen niin kuin tietynlainen turvallisuuden tunne, että mä tiedän, että mä en ole koskaan yksin. Että vaikka mä oon jossain tiukemmassakin tilanteessa, niin mä tiedän, että aina on apua saatavilla. Aina saa apua. Siis aina voi kysyä keneltä tahansa, mihin tahansa liittyen jeesiä. Kysyt sä sitten niin kuin tuolla käytävällä jotain tai laitat sä viestiä Teamsissa tai mitä tahansa, niin käytännössä aina olla valmiita auttamaan. Parhaat päätökset syntyy aina silloin, kun meillä on useita näkökulmia pöydän äärellä ja voidaan vähän myös toinen toisiamme haastaa ja pohtia miettimään asioita uudesta kulmasta. Mun tässä työssä se näkyy vaikka sillä, että on ihan projekteissa on allokoitu yhteistä tekemistä ja yhteistä aikaa asioiden miettimisellä ja pohtimisella ihan niin kuin reilustikin. Se pyrkimys on aina niin kuin että yhdessä tuotetaan niin kuin enemmän hyvää kuin mitä kukaan meistä yksinään pystyy. Ja sitten toisaalta se sama ulottuu myös sinne asiakkaan puolelle. Eli ne asiakkaat ja heidän niin kuin kontaktihenkilönsä, niin he tulee mukaan sitä tiimiä, jota sitten niin kuin yhdessä viedään eteenpäin ja parempiin lopputuloksiin. Asiakkaiden toimintajärjestelmää kehitetään, pyritään haastamaan ja tulemaan ehdotuksia yhdessä. Ja sitten asiakkaat aika vapautuneesti pystyy antamaan meille palautetta niistä asioista, myös missä me voidaan kehittää omaa toimintaa. Vaikka Efimaa sitä tekee, niin se ei ole Efimaan työ, vaan se on niin kuin tavallaan asiakkaan ja Efimaan työ, että tehdään sitä yhdessä ja koitetaan päästä hyviin tuloksiin yhdessä.